Oi. No sieltä fanfic.net, niin sieltä löytyy itse asiassa semmosia timanttisiakin helmiä löytyy, semmosia siis oikeasti pitun hyviä kirjoittajia. Ja sitten taas sieltä löytyy niitä... Mä niin tässä melkein joudut... Five Nights at Freddy's. Joo, hei, niistä ei puhuta. Eikö se ole perässä 90% niistä kaikista? No vittu vaan. Ja sitten löytyy Sanic, ja sitten löytyy FNAF X Sanic. Se toppassa vai? Eikö tässä... Varas! Mä en tiedä mut trilogias, mutta eikö tässä kakkosen... Tässä siis Black Rock 2 versiossa on ollut Ratchet 3 demo tässä. Joo, tästä löytyy. Joo. Tässä trilogiassa. Ja Ratchet 3 oli sillä lailla 2 demoa. Joo. Aa, katos. No niin, nyt mä voin näin. Sitä mä en tiedä, mutta mä tiedän, joku nappain yhdistelmä. Tää on muuten ihan hyvä loistava tämä alku. Tässä tiikeri. Kuuleeko istuva ankka? Kuuleeko te? Tässä ankka. Hyvin kuuluu, viileri. Ei, Sly. Mä oon tiikeri. Ja sä olet istuva ankka. Asia selvä, siideri. Toi on yksinkertaisesti aivan priceless toi. Mutta muuten pelin brightness on vähän miten sattuu, mutta. Jaa, saako se säädettyä? Mun mielestä se oli normaali versiossakin tommonen, että se oli vähän tämmönen pimeä. Joo, no mutta... Voi olla tietysti. Joo, no mutta aivan sama. Joku, tän nimi joku Commission Sissor jotain, mä en jotta lukee koko nimeä. Auschwitz. Mitä? Mitä vittua, sanoiko joku Auschwitz? Ei sano siis. Au joo, se sano Auschwitz! Auschwitz! Sillä on aivot. Oho! Ne vittua. Joo joo! Spinnaa niin mä perkeleesti. Niin spinnaa. You spin my head right round. Like a record, baby, right now, right round. Kiitos! Nette kaikki hienoa työtä! Ja Benti on erittäin katuuskutua kuulunut. Joo. Varsinkin siinä oluen juntikilpailussa. Joo, ei se ole itse limonaadi. Ei lasten pelissä voi olla olut. Jos minä sanon, että se on oluen juntikilpailussa, mutta on. Se on, siis se on sitä sidukkaa, mitä se peli. Siis se... Se on hyvä rinnuksille. Kaksi ääni viestiä. Mitäs sä voit tehdä semmosia, et ne... Kokkverkin. Muuten. Kokkverkin tarve. Mä nyt otan tästä kuulokkeet. Joo, ei mitäs vaikka mitään. Haittaa. Paino on voimaa, ja ylipaino on ylivoimaa. Toivottavasti meteorooppinen sisääntuloni ei tuottanut vahinkoa. Meteorooppinen sisääntuloni ei tuottanut vahinkoa. Ystävää viholla, mä odotan aulassa ja autan sua kantamaan Kokkverk-osat. Mä autan sua kantamaan Kokkverk-osat. Kokkverk-osat. Autan sua kantamaan Kokkverk-osat. Autan sua kantamaan munaa. Joo, mikäs siin? Käyhän se. Annan sulle munaa. Okay. Pysyn täällä sisällä ja annan sulle munaa. Ajuslai! Kokkverk-osien pitäis olla täällä! Kokkverk-osien pitäis olla täällä! Paras häipyä täältä heti! Liikkumatta, Cooper! Tarkastaja Fox! Yhtä kaunis ja arvaamaton kuin aina! Te roistot taas olette niin arvattavia! Aina pitää palata rikospaikalle. Rikos? En ole varastanut mitään. Hiljaa Räsänen, sä voi vielä laittaa mitään. Kuka tänne sitten murtaa? Kokkverk-osa, sinulla on motiivi. Nekö on jo varastettu? Nekö on jo raiskattu? Eikö se ollutkaan hän, Karmeliitta? Murtotapaajan vartijoiden tappaminen näyttäisi viittaavan Claw-gängiin. Claw-gängiin? Konstaapeli Niila, annoin teidän tulla mukaan Claw-gängiin. Mieli. Mitavat Claw-kännit? Minkälainen? Onko se sinne kynnestä juot olutta ja sinne kännit? Se on hyvä, että tuollaiset laimeneet aistavat. Terve! Ja kun mä nähnyt mitään, kun ne katsoi mukaan sinne päin ja juttelin toisilleen. Hansi Niemi. Terve! Mä kerään tästä vähän rahaa, mä haluan sen. Mitä sä sanat? Mä sitä sadasta pitäisi tämmöistä. Eikö siitä tuu? Ei tässä saa lisäriä. Ei tässä saa. Koska helat. Helat. Nyt meni mulle vähän lähetä toi. Ei tää nyt tulla korona. Se tulee on jäljessä, niin että pitäis tulla. Joo. Tyhjennyt taas. En mä kyllä kenellä ole pöllynyt vielä mitään. Mielä. Mielä. Tuosi paikkoja. Tää tulee olemaan tässä laikaa, kun sen pelannut aikana varmaan sen. Mielä. Meemi. Se kävi jo vanhaksi nyt.
Sä saa saavut kerää helaa, kun sä siis ei kukaan niinku... Karnelita ei kommentoi sitä mitään, että sä paskot kaiken tältä museosta, mitä sä vaan ei näet. Tää sitä vaan kiinnostaa se, että se voi raiskata mut. Siis... Tää on meitä... Ei kun sun kepillä kerät vaan kolikot. Se on itse hauska noin niin, niin Möri ja Pentti, vaikka mä ohjaan niitä, nekin voi kerätä niin näitä niin rahaa. Ai joo, kaikki linnaan. Poimikaa mut kohtauspaikalta. Eikö ei, perätä toi, jos laaja voi mennä. Ei. Burger. Eikö sä toi oo huomannut vielä enemmän tästä Deviantartista, että mä saan laittaa koko ajan täällä? No kerro. Turpaska. Turpaska. Todella, todella. Eikö se oo vähän niinku niiden synnyinpaikka tai jotain? Synnyin. No melkee. Karmelita, älä ammu kun stormtrooper. Se ei ole sellainen hyö. Ei. That's not the most optimal option of slotting. Wow. Very good. No joo. Se ei vittu osu mihin. Takaisin sieltä. Takaisin munapää! Puhuttaisikin oikeesti, takaisin munapää! Slaille. Sillä Slailla on aika selvä reitti, jos sä yrittäisit katkoa vaikka niin, sen kaapeli, se pitun kaapeli, sille... ainoan kaapeli, mitä kautta se voi kävellä, idiootti. Joutumatta poliisille kiinni. Mutta älä huoli, se ampuu aina 2 sekuntia sen jälkeen siihen paikkaan, missä se on ollut. Joo. Jos se vaikka niinkö saa... Kato, jos pystyy pyöriä siihen. Karmelittää, kun olis vähän niinku apua. En ottanut se, jos se puhuu. Mitä tämmönen... Tällainen tekee keskellä katua tollanen? Tommonen niinku, että siitä et varmasti pääsee autoon, kun siinä on tommonen putki. No niin, niin, siis no, sehän... Siis, jos nää on niinku ihan parhaita näitä... Tulinen kettu! Parhaita rikossa tämmösen keikkojen suunnittelua, niin siis tonkin ne varmasti suunnitteli etukäteen, että pääsi tosta. Karmelita on taas vihainen. Jossa on kohtauspaikka. Se on oikeastaan aika söpö vihaisena. Entäs konstaapeli Niila? Mainitsiko se Claw-gängin vahingossa? Vai vihjaksi miks te räpytätte silmiä randomisti? Ei, ei normaalisti ihmiset räpytätte silmiä. Yleensä räpyttää silmiä, jos te voi kääntää päätä tai näin. Clockwork. Sitä kai voi lähteä, jos Cooper Clark kohtaan. Onko siis väärin kutsua sitä hirviöksi? No. Ei, ei lainkaan. No. Minkälainen henkilö pysyttelee hengissä satoja vuosia? Miksikö sä sanoisit vittu koko suku? Yli lintua, jolla on noin 25 metriä siipien väliä ja se on robotti ja androidiksi. Se tappaa kaikki ja murhahimoiseksi androidiksi. Se sai vanhempani. Terminaattoriksi! Sen läski. 2 vuotta sitten luulin tehneeni siitä lopun. Miten naivia ajatella, että niin helposti... Eikö tää tullut 22 vuotta, niin se on 22, tää on 2024. Ja nyt palannut. Näin se on silleen yhdessä. Joo, tässä on mun mielestä timeline menee sillä niinku oikeesti. Ymmärtääkö Claw Gang edes, joo, mitä he voit varastaa? En tiedä, mitä tulevaisuus tuo. Mutta no, niin, en anna menneisyyden toistua. Se muuttuu punaiseksi olevaksi. Au! Kuolee siihen. Varkainen bändi. Dö.